No niin, morjesta vaan kaikille. Tulenkin tänään pyörähtämään tää Kartanon Kosken rannas. Tää Kartanon pitäjä, niin se on ammatiltaan kokki, niin se lupasi siitä viime mettäreissuun saadusta mettäjäniksestä, niin loihtia meille ateriaa. Vesikielen tässä aletaan jo ottelemaan, että mitä sieltä mahtaa syntyä. Kokki on justiinsa tuossa noin valmistelemassa vähän noita juttuja tuolla keittiössä. Kohta puoli saapuskelee tänne kodalle, niin tulin tänne jo ennakkoon tule tekemään meille. Niin. Mutta ei se sen kummempaa. Jäädään tähän odottelemaan ja katsotaan mitä kokki meille voitti. No niin, nyt on kokki ilmestynyt kodalle ja esivalmistelut on tehty. Morjesta Timo. Morjesta ja ei muuta kuin kovasti tervetuloa Kartanon Kosken rantaan. Ja kiitoksia. Ruvetaanko kuule suoraan vääntää nyt? Tässä on sun tuoma jänäonkulle tässä laitettu ja meillähän näyttäisi olevankin kaikki tässä jo valmiina, niin pannaan tuolta pataa ruskistumaan. Voita siellä olikin, pien palaa tuolta voita lisää tonne ja noin ja pannaan tuosta pikkusen, pannaan koivet tonne ruskistumaan ja sitten otetaan tuolta aistinpalatkin, pannaan kaikki me mitä säästää täällä. Ai ai. Tuo pannaan vähän myöhemmin, ettei ole niin täällä. Pannaan tuohon tulille tuolla. Juttu, niin me päästään kuule tästä. Niinhän meillä on oikein oiva paistin lastakin, että se on valmiina. No viimeisen päälle. No se on. Verkki. Edän ruokaa sitten oikein huolella. Juuri näin. Otetaan tuohon vähän, siirrellään noita pikkusen tuosta pois ja meille jäi toinen paistipala tuohon. Se pannaan vähän myöhemmin siihen. Sitten me saatiin nätit sisä- ja ulkofileetkin. Nekin on tuossa. Pannaan ne tuohon reunalle odottamaan omaa vuoroonsa. Tuolta noin ja tuosta me otetaan meidän rekvisiitat. Ei, pannaan palaamaan kokonaan. Noin. Ja siitä otetaan sitten vähän kasviksia ja muita pannaan tuonne pataan tulemaan. Ja ensin vähän ruskistellaan niitä ja kuulotellaan tuossa ja pannaan mausteet sinne omaan juttuun. Ja sen jälkeen sitten ruvetaan vähän hauduttelemaan. Meillä on tuossa hyvää riistalientä tehty valmiiksi ja saadaan se sinne pohjaksi. Ja sitten me mennään askel kerrallaan taas eteenpäin. Meillä on perunat on tuossa, nyt me pannaan siihen sitten. Tuossa on meillä tuommoinen, pannaan tuolta. Siinä voi jo vähän paahtaakin mausteita jo vähän tulemaan. Mitäs mausteet sulla siellä on? Täällä on ihan rosmariinia vähän ja sitten on ne riistamaustesekoitus, minkä olen itse tehnyt ja mustaa pippuria. No perkulla. Sinne voi pikkusen heittää jo tässäkin ihan tuonne. Noin. Sieltä muhii ja nousee vähän mausteisiin. Säästetään nuo loput siinä myöhemmäksi. Ja ei mitään. Nyt jatketaan tässä hommaa ja odotellaan, kun saadaan perunat ja lihat ruskeiksi ja muuta ja ruvetaan paistellaan fileitä vähän erikseen ja pannaan pata tulemaan. Nähdään taas kohta. Otetaanko hei Timo tässä välissä valkoviinit ja pienet... Valkoviinit. Juuri näin. Kuulostaa hyvältä. Ja yes. Näin tehdään. Hyvä. Jatketaan kohta. Joo, mitäs täällä? Eikö meidän Timo pitänyt tehdä pataa eikä alkaa grillaamaan näitä lihoja? Voi hyvä mies. Meidän piti ruskistaa ne. Kato miten hyvin. Otetaan vähän pintaa tuosta vähän rapeeksi ja antaa hetken aikaa siinä olla ja ruvetaan kääntelemään. Näyttää, rupeaa näyttää jo pikkuhiljaa aika hyvältä. Meidän no ei voi kieltä. Ei voi kieltä. Täällä näin. Ai jumala. Tää on elämää parhaimmillaan. Kattoo mitä kaikkea meidän Suomen luonto täällä tarjoaa ja muuta. Niin. Voi hyvää päivää. On no, viimeisen päälle. No on. Kyllä nyt saadaan. Ruvetaan tekemään pikkuhiljaa tässä padan pohjan. Tuossa kuvaan tuolta, otetaan pikkusen voita tuohon. Noin. Pannaan sinne nokaren voita. Ruvetaan pannaan pikkusen tehdä semmoinen kasvisriistaliemi sinne. Niin otetaan tuosta vähän. Tiedän, että fileet on siinä, mutta maltetaan. Tuosta ruvetaan panee ja pannaan tuota kasviksia ja sipulia tulee. Perunat saa vielä jäähä tuohon noin. Niin pannaan ne sitten vähän myöhemmin sinne. Ai. Mites Timo ne porkkanat? Keittiössä me käydään kohta hakemaan ne kuule tuolla. No niin. Eikö pellossa eikä keittiössä. Siihenkin tulipas pikkuvi. Noin, toista saadaan noin patapohjat sinne ja sipulit oli valmiina ja pelit valmiina. Ja ei muuta kuin otetaan tuosta kattila kiinni ja se on sopivan lämpsä ja nyt ruvetaan nostaa, katsotaan onko lihoihin tullut oikein kunnon ruski väriin.
Miltä se näyttää? Aika hyvät näyttää. Aika hyvät näyttää. No, tämähän on ihan loistava, eihän tästä enää kuule. On se kumma, että porkkanat unohtu, mutta viinit ei. Aika kumma juttu. Tosta otetaan. Oi, kun lähtiä. Sinne pannaan hautumaan, pannaan tosta lavaat ja sieltä otetaan paisti. Katsotaan, kuinka tuonne paistin pohjalla. Se on kunnolla paisti. Oi. On viimeisen päälle. Perkulle, että on hyvän näköisesti. Tuosta ja otetaan vielä tuo viimeinen, mutta ei vähän pätösi. Niin. Se vähän lämpsää. Mä mennään vähän poppaan. Noin. Ja kattokaa nyt. Ai jumala, otsi kyllä luo viimeisen päälle. Eihän se pata ole mitään, jos ei meillä punaviiniä ole. Ja no sitähän on keittiössä aina. Noni. Kiitosta hurata tonne väärin. Pannaan liemen pohjalle ja nyt lisätään se loppumauste, mistä me puhettiin. Ja sehän on tässä jo vähän tuhmarassa pyöräytetikin ja tuonne. Ja noin, ja sitten otetaan tuosta vielä tuo suolan loppu tuosta toisesta kupin reunasta. Ja noin. Ja ei muuta kuin tulille. Ja nähdään taas kohta ja pannaan pata pariksi tuntia hautumaan ja me valmistellaan muuta. Nähdään. Yes. No niin, Timo. Se olisi nyt lihat ollut puolitoista tuntia porisemassa siellä. Oi. Katsotaanko vähän tilannetta. Katsotaan vähän, mitä näyttää. Noni. En vielä ihan jaksa uskoa. Nostetaan tuosta vähän noita. Tämä oli hyvä keksä sulta laittaa tuohon painot poljon päälle. Niin ne ei sytykkää, kun on sen verran korkeammalla. Niin jotain hyötyä minusta, kiitos. Oi, hyvää päivää. Haistatteko hei tuon? Haistatteko? Kyllä nyt voisi tuoksutella. Aika hyvä, mutta ei ihan vielä riitä. Nyt se vähän niin kuin flirttailee, mutta ei viettele. Juuri näin. Eli tuosta vielä vähän katsotaan ja otetaan pikkunen, maistetaan suola sieltä vielä. Ja taas tuosta noin ja liemestä suola. Ja miltä vaikuttaa? Loistava, mutta vielä viilataan sitten lopuksi ja muuta, kun pannaan perunat ja näin. Niin antaa olla vielä aina, katsotaan hetki vielä ja kun ei kerran kiire ole. Ja mihkäs täällä on riistaruokissa ja erähommissa kiire? Niin on, ja viini kun me ei riittää, niin ei ole mitään kiire. Niin justiin. Pannaan kansikin vähän ja alasta nähnyt ja tuosta noin ja pikku paino päälle ja palataan kohta asiaan ja ruvetaan katsoa sit vähän muita juttuja ja muuta, niin hyvältä näyttää. Yes. Noin. No niin, Timo, se olisi vissiin 2,5 tuntia on meillä nyt lihat siellä porissuin ja katsotaanko vähän tilannetta. Ja jos hyvältä tuoksuu, niin niin näyttääkin ja näin me tutkitaan puheen. Katsotaan vähän, mitä täällä on tapahtunut. Oho. Voi kun anoppi olisi pienittäin. Nyt on ne tuoksut kohdillaan. Nyt näyttää kyllä hyvältä. Mielettömän hyvältä. Pata näyttää hyvältä, lihat näyttää hyvältä, kasvikset rupeaa olemaan. Nyt ruvetaan vähän lisäämään. Otetaan tämä ranka hetkeksi täältä pois. Tuohon sivuun. Täällä näyttää, että me tehdään vähän rouvimpaa ruokaa, ettei ruveta oikeastaan hifistelemään hirveästi. Niin se ei kuulu. Täältä vähän nyt. Nyt pannaan perunat tulemaan ja muuta. Ja sinne menee. Ja peruna pikkusen imasee vielä suolaa, niin me tarkistetaan sitten lopuksi suolaa. Ja tuosta tehdään noin ja tuolta ja sitten pikkusen pyöräytellään tuossa, no antaa hetken aikaa nyt olleen, on se vähän kuuma näköjään, mutta jää myö eräkampiammat kuuluu. Ei se ole niin justiin. Ei justiin. Muutama sormi voi aina palaa pikkasen. Joo, vähän painellaan tuossa kohta. Mennään tähän seuraavaan juttuun, niin näytän tänne. Noni. Mulla on tuossa nyt muutama tämmönen liotettu tikku. Meillä on nämä nyt kaverin haluavat himofileet ja muuta. Me tehdään vähän tälleen nyt ja tehdään vähän silleen, että maistellaan. Ei vittu laittaa näitä pataa, kun nämä on tosi hyviä lihoja ja muuta. Niin tosta vähän pujotellaan ja laitellaan ja muuta. Ja hyvältä näyttää noin. Ja sitten pikkusen vähän mutkitellaan tossa ja pannaan tuo sisäviden pätkä tuonne jemmaan, niin se pysyy mehevänä. Ja koolla ei ole pilattu. Ei ole kyllä. Niin, no te olet sanonut minullekin. Sitä minä olen ihmetellyt. Noin.
Sitten vähän maustellaan, tehdään toinen samanlainen juttu tästä näin. Aloitellaan vaan pujottelee ja laittelee. Noin, ja tuosta pannaan taas tuo toinen sisäfide tuonne kaikille tasapuolisesti. Noin, ja se jää sinne sitten hautumaan. Noin. Muutama perunakin on jäänyt, ja pannaan nuo tuonne vielä ja muuta. Ja tähän tehdään mausteet näin. Meillä tähän mausteet valmiina. Meillä on pikkusen suolaa tuossa reunassa ja muuta, niin pannaan tähän tulemaan, niin käytellään lopuksi sitten ne jää. Ihan rouvisti vaan, ei tarvii. Niitä voi pyöritellä täällä sitten. Ja noin, ja pannaan toiselle puolelle kanssa vähän. Ja tää on niin ohut tää kalvo tässä, että se ei haittaa sitten. Että noin. Siihen oliiviöljy pannaan siihen pintaan ja nyt antaa muhia näitä vähän aikaa. Meillä on vielä hyvää aikaa tässä näin, vaikka taata haluaisikin jo syödä fileet. Maltetaan vielä vähän aikaa. Näitä jää, niin nähdään taas kohta ja pannaan uutta satsia tulemaan. Kes. Moro. No niin, nyt meillä olisi tuo jänispata tuossa valmis ja nyt tällä meidän kokeilla on jotain vielä mielessä. Nyt kokeillaan vähän tämmöistä. Lähti. Nyt tulee niitä fileitä sitten. Joo, valaa. Aivan mahtavaa. Alkuruuan syöntiin ja voidaan katsoa kohta, kun sitten vähän tuota patahommaa, niin nähdään taas kohta. Hei, no niin, horjesti vaan. Nyt homma näyttää siitä, että meillä on pata valmiina. Ne sun himoitsemat ulkofileet ja sisäfileet on valmiina. Ne on loistava tuli, ne on loistava keli. Ja hei, loistava seura. Juuri näin. No, näin hei, eikö oteta kuksesta kuohdin? Kuulostaa todella hyvältä. Näin tehdään. Pannaan tuosta vähän. Oi ja. Eikä hauska hinta. No todella hauska. Pitkästä aikaa. Niin. Eiköhän muuteta tälle illalle. Näin tehdään ja ei muuta. Hyvälle ruoalle. Hyvälle ruoalle ja tervetuloa. Hyvälle ystävälle. Ja kyllä. Maistellaan näin. Yes. Loistavaa. Sitten otetaan tuolta ne fileet meille ja no, me nostan tuosta noin ja saan tässä valmiina vähän ja vielä kun pekonia olisi ollut, nyt oltiin vaan. Liikaa on aina liikaa. Hä? Liikaa on liikaa. Noin ja noin. Ja tästä lähdetään kuule meneillä. Tehdään sille, että nyt kun ollaan erähommissa. Noniin. Ei ole kaikki ihan keittiövehkeitä eikä muita juttuja. Ja niin on laittanut tuohon meille pieni kastikke. Selvä. Eli voidaan tehdä näin. Nostetaan tästä tää pois. Mm. Tuota peitsen siitä. Ja työnnetään pikkusen sillä lappeen päällä. Tähän näin. Se jää tähän pöydälle. Eikö? Yes, sitten jos ei halua haarukkaa käyttää vielä, niin voidaan laittaa tuohon. Ja voidaan katkaista tää ikkuvan kahtia näin. Tämä on ihan mukava homma tähän viereen näin. Ja sit pannaan ihan pien. Mä voisin kyllä hakea meille pienen puukon, niin se helpottaisi. Jos me syydään sitä pataa, niin ihan pikku hetki, niin mitä rakentaa tässäkin? Selvä. Pienen puukon ja. Oi oi, täällähän kun on lapin leukku ja muuta. Ne vähän jeesaan tässä näin. Niin. Jeesaa. Oi. Mikä on kypsyys? Onko viimeiset päälle? No se on. Nyt on semmoinen medium. Medium. Ei miinus eikä plussa eikä mitään. Sitten meillä on vielä semmoinen vaihtoehto tässä, jos haluat. Tai joku muu tykkää. Mä teen samaa itselleen tässä näin. Katso. Jos haluaisi ihan kypsää, niin ei olisi jo iso homma ottaa tuo tikku. Panna liha siihen vähän ja pyöräyttää tuossa tulessa. No niin. Jolloin peli muuttuu ihan taas täysin. Aika rankasti veikkaan, että tämä on aika kova setti. Tämä on kova setti nyt. Joo. Suolaa voi. Meillä on kastikia ja muita. Pannaan tuohon pöytään niin kuin kuuluu riistametselle. Ja otetaan tää pikku kouraa ja ruvetaan kokeilemaan vähän täältä näin. Vähän joudutaan auttamaan näköjään. Mutta käy kokeilemaan tästä. Tippaa kastikkeeseen. Kuuma kastikin auttaa. En sano sitä huomioon.
Aivan täydellistä. Aivan täydellistä. Pieni savu, mikä flirttaa lempeä viettelee. Aivan täydellistä. Todella. Timo. Taas onnistu. Taas onnistu. Mut ei nauttaa nyt tästä näin jo. Näin tehdään ja kohta siirrytään. Oliko oikeassa ulkopileissä? Täytyy myöntää. Aivan loistaa. Joo. Tähän vielä jos haluaisi lisuketta ja muuta, niin olisi hyvä laittaa kasviksia tai jotain muuta, mitä voi tulla. Ja nyt tehtiin tällä kertaa tämmöinen ratkaisu, että päätettiin tehdä kunnon äijäruokaa. Todella, todella maukas. Eikö ole sellainen mieto? On. Grilli. On. Tai just sopun. Kastike antaa aika hyvän potkun tähän. Joo. Mie tykkään. Ja jos olisi ollut, tietysti ollaan nyt tässä eräolosuhteessa, mitä on, olisi kiva, ihan kiehuva kastike. Mm. Niin tarkoittaisi sitä, että jos et tykkää ihan niin raasta tai niin, minä en tykkää, niin voi hetken aikaa pitää siellä kastikkeessa, jolloin se lihan tyksyy ja muuttaa luonnettaan sitten. Niin aivan, aivan. No. Nämä on tämmöisiä ja näin mennään tänään nyt ja vuokrataan silti pääruokaa ja muuta ja ei muuta kuin popsitaan. Ja Pekka, otetaanhan sinne. Näin tehdään. Pöytymykölle. Kupsaa kuorista. No niin, Timo, alkuruoka on aivan, aivan mahtava juttu. Tykkäsin, täytyy sanoa kyllä. Sama ja eiköhän me siirrytään nyt sitten pääruokin. Kyllä. Mikä on katella tulta fiilistellä? Jotkut ihmiset katsoo kaasukrillejä. Näin on. Elävä tuli. Kyllä, ei tästä pääse. Mutta hei, turhi läpinöitä ja turhi höpinöitä ja muuta. Niin meillä on pata valmis täällä nyt, jänispata. Ja aletaan kasaan laukasta. Kyllä. No niin, siinä on nyt Timo loittinnut meille ateriaa ja sanohan nyt Timo, mitä sieltä löytyy kaikkea. Meillä on nyt syyä ensin vähän starttereita tässä näin syötiin ja nyt vetää pikkusen jäniksen lapaa tässä ja sitten pikkuhiljaa ruvetaan siirtyä jäniksen koipiin. Meillä on täällä mustaherukka hilloa, puolukka survosta ja aavistus venäläistä valkosipulikurkkua. Ei ehkä niin Suomeen, mutta kyllä Suomen poikakin osaa valmistaa venäläisen kurkun. No hätä! Kyllä. Ei muuta kuin Timo, hyvää ruoka haluaa. Näin tehdään. Aletaan maistelemaan. Just näin. No niin Timo, tuiko maha täyteen? Kyllä. Ja voin sanoa, että Suomessa ollaan, syötiin suomalaista riistaa. Juuri. Suomalaisia marjoja. Minusta tosi fantastinen juttu. Eikö ollut? Oli. Ei kaduta yhtään. Ei kaduta, ei todellakaan. Meillä on fantastinen tuli, meillä on kiva ilta ollut ja muuta. Kyllä. On kiva jatkaa eteenpäin tästä. Ja juuri näin. Sitten joku toinen kerta, niin tehdään vaikka kalasta tai lihasta tai mistä vaan, niin no just, viivallaan sitten ja katsellaan ja suunnitellaan yhdessä. Ja juuri näin, juuri näin. Aina kun randomina tehdään, niin kaikki voi tapahtua. Niin justiinsa, näin juuri. Mutta eiköhän muuteta pienet sen kunniaksi tämän mahtavan aterian ja hyvän seuran ja näin. Ja sitten otetaan sen jälkeen pienet ruokalevot niin sanotusti ja aletaan saunan lämmityksiä. Näin tehdään. Nyt ei muuta kuin hauskaa iltaa sinne ja kaikille ja hellurei. Palataan taas asiaan. Näin tehdään. Moro. Moro.